Tervehdys. Päivän hyvä uutinen on se, että pääministeri Sanna Marinilla ei ole koronaa. Hänet on testattu ja terveeksi havaittu. Hyvä niin, tästä varmaan kaikki ovat yhtä mieltä. Eihän Suomi nyt sentään mikään Englanti ole. Tultiin tänne vaihteeksi Helsingin äärimmäiseen ydinkeskustaan ihan siltä varalta, että työ- ja elinkeinoministeriön helikopteri täynnä rahaa sattuisi pörräämään ohi. Elinkeinoministeri Mika Lintilä kielsi onkimasta. Ajattelin kyllä haavia pikemminkin, jos niitä setelinippuja alkaisi lennellä, mutta jääköön nyt sikseen. Joitakin johtavia sosiaalidemokraatteja on kiusannut tämän Business Finlandin rahanjako. On kommentoitu asiaa sosiaalisessa mediassa ja tehtailtu eduskuntakyselyjä, 3 kirjallista kysymystä on vireillä. Tähän pikku neuvoksi. Kannattaa seuraavissa vaaleissa pyrkiä hallitukseen. Siellä kuulemma pääsee vaikuttamaan asioihin demarit. Ehkä parempi, että näistä naamarikaupoista ei puhuta sen enempää, mutta se kai voitaisiin kuitenkin todeta, että eikö olisi tullut helpommaksi ostaa nämä Porschet pojille suoraan, käymättä välillä Kiinan kautta. Onneksi Suomen hallitus näyttää vielä toimintakykyiseltä, siis ainakin niin kauan, kun ei tarvitse nimittää valtiovarainministeriön kansliapäällikkönä toimivaa valtiosihteeriä. Näinköhän tässä pian täytyy pyytää Martti Hetemäki vielä kerran jatkamaan. Olisikohan Raimo Sailas muuten käytettävissä? No, onneksi tähänkin on pykälät ihan loputtomiin. Ei voi pyytää papereita pöydälle ja tuleehan se kesäkuun loppukin sieltä joskus vastaan, jolloin Hetemäen nykyinen lisäpesti on loppumassa. Suomi on pikkuhiljaa muuttamassa strategiaansa koronan suhteen. Yhteiskuntaa ollaan pikkuhiljaa availemassa ja kas kummaa, niin näyttää eduskunnan portaille palanneen joka perjantainen ilmastomielenosoitus pitkän tauon jälkeen, tosin nyt aluksi vasta parin hengen voimin. Rajoitukset huomioon ottaen siis. Mutta tässä yhteiskunnan avaamisessa Ruotsi tietysti kulkee täysin omia polkujaan. Siellä jalkapallon pääsarjakin alkaa 14. kesäkuuta ja tuntuu siltä, että Ruotsi pelaa ihan eri peliä. Pelottaa tietysti, että loppupeleissä peli onkin sama. Nimittäin silloinhan tässä käy niin, että vaikka Suomi nyt näyttää johtavan 5-1, niin lopputulos saattaa lopulta kuitenkin olla Ruotsin hyväksi 5-6. Näin on käynyt ennenkin. Itänaapurista Venäjä käynnistää rikostutkinnan suomalaisten sodan aikana mahdollisesti Itä-Karjalassa tekemistä hirmutöistä. Tässä tietysti voisi muistuttaa Venäjää siitä, että 40-luvulla valvontakomission puheenjohtajan kenraali eversti Andrei Zdanovin aloitteesta asia on kertaalleen Suomessa jo tutkittu ja siitä on tuomiotkin langetettu ja ne tuomiot on jo kärsitty 1940-luvun lopussa. Mutta lyhyt on ihmisen muisti. Toisaalta jos vanhoja muistellaan, niin ehkäpä keskusrikospoliisi voisi pikkuhiljaa käynnistää tutkimuksen siitä, mitä Suomessa tapahtui ison vihan aikaan 1710-luvulla. Tasapeli ehkä. Tai sanotaan, että Venäjä kyllä voittaa tämän hirmutekosarjan 100-0. Lopuksi hyviä uutisia. Maailmassa on nyt 750 000 koronasta toipunutta. Se on 200 000 enemmän kuin viikko sitten. Valoa kohden. Pysykää turvassa.